mä muistan. Tää joo, tää aukio kyllä. Joo. Eli tässä Lenin me joo, Lenin setä se siinä oli joo kyllä. Joo, kyllä, kyllä. Hänet olen nähnyt aikaisemminkin. No, niin. Kauan on aikaa siis vuodesta 1987, kun Värttinä-yhtyeen tällä hetkellä ainoa alkuperäinen jäsen Mari Kaasinen oli edellisen kerran Petroskoossa. Nyt yhtye palaa musiikkinsa juurilleen näille Karjalan varsinaisille laulumaille. Siis täytyy sanoa, että kyllä niin kuin melkein hävettää, että 26 vuotta on mennyt, että tänne päästiin takaisin. Mutta no, maailma on vaan vienyt meitä sinne sun tänne, sille ei mahan mitään. Tänä vuonna tulee kuluneeksi 30 vuotta Värttinän karjalaisesta musiikkiviennistä. Kansainvälisesti tunnetuin ja menestynein suomalainen kansanmusiikkiyhtye on nähnyt yhtä monet aallonharjat kuin Äänisenkin järvi. Olet tehnyt satoja keikkoja, olet kymmenillä festivaaleilla. Tämä Petroskoo nyt, onko tämä jotenkin kuitenkin erilainen? Keikkana. Tämä on oikeasti tosi hienoa tulla tänne, koska niin kuin sanoin ja niin kuin olen ajatellut, niin ihmiset ymmärtää teille meidän musiikkia varmasti ilman selittelemättä. Aina kun välillä kun ollaan just jossakin isolla festareilla, niin meidän on jotakin selitettävää meidän musiikkia, mitä se on. Myös tuntuu, että tänään riittää se, kun me vaan lauletaan korkealta ja kovaa. Tällaiset vepsäläiskuorot ovat maailman musiikkifestivaaleilla perin harvinaisia, mutta ei näillä ensimmäistä kertaa järjestettävillä Petroskoen laulujuhlilla. Yhtyeen uusin laulajajäsen tekee parhaillaan väitöstutkimusta karjalaisesta laulusta. Olet itse tehnyt tutkimusmatkoja tänne Raja-Karjalaan muun muassa. Vieläkö voisi kenties löytyä jotakin, jota ei ole koskaan kuullut? Kyllä mä sanon, että toivo elää. Että jostain saattaa vielä jotain, ja vaikka se ei olisi joku suuri, mahtava uusi laululaji tai soittolaji tai soitin, mutta joku semmoisia piirteitä, jotka on omalaatuisia. Toivoisitko itse olevasi tämä löytäjä? Varmasti meistä kansanmuusikoista jokainen haluaisi olla se löytäjä. Entäpä itse Karjalan rahvas? He haluaisivat sen sijaan löytää opettajia. Karjalan tasavallan yli 600 000 asukkaasta karjalaisia on vajaa 50 000. Koulua käy 6500 lasta. Kouluissa ja lastentarhoissa on tällä hetkellä huutava pula pätevistä karjalan ja vepsän kielen opettajista. Minä luulen, että molemmilla on todella vaikea tilanne, koska ne puhujien määrä ei ole, se vain vähenee vuosi vuodelta. Ja se on todella tärkeää, kun nuori polvi enää ei puhu kieltä, ja kotona me emme puhu enää karjalaa tai vepsää. Mutta kuitenkin tehdään kaikki sitä varten, että kuitenkin se kielisäilys on meidän tehtävä ja se on meidän karjalaisten vepsäläisten tehtävä. Ei kukaan muu tule tekemään sitä, ei tule puhumaan meidän kieliä, jos me emme äidin kieltä puhu. Laulujuhlien näyttämö on Petroskoen teatterin vieressä Stalinin murhauttaman puoluejohtajan Sergei Kirovin aukiolla. Nyt tehdään laulujuhlia yhdessä venäläisten kanssa. Kagdilaa, miten on mennyt? Kiitos, Passipo. Oikein hyvin, oikein hyvin. Ihmisten kanssa tehdään yhteistyötä. Ei ole kansallisuuksia. Musiikki on yhteinen kieli. Tänitsi. Первый раз видим, первый раз, конечно, мы их первый раз слушаем. Ну, слышали. Ну, нормально для нас, да. Ja löytyyhän se lopulta karjalaismusiikka, joka muistaa Värttinän edellisen vierailun Petroskoossa. Millainen se konsertti oli? Hän ei muista mitään enää. Такое ощущение, что у них где-то был вмонтирован усилитель. Да, вот и то есть они пели без микрофонов, без усиления, без аппаратуры, но они пели так громко, что зрители просто стояли, открыв рот и удивлялись. Olet tehnyt tätä musiikkia, mutta ensimmäistä kertaa nyt täällä Karjalassa. Kaikuivatko nämä maisemat ja tunnelmat sitä musiikkia, mitä itse soitat? Kyllä se näin on. Minä mitä liittää, sokaisin voi Maria Trusko, tää on hei.
oltiin saatu soundcheck tehtyä, niin siinä lämmitteli semmoinen kuoro vieressä. Joku paikallinen kuoro. Ja, se kuulosti ihan, että se oli tätä samaa Värttinä soundia, mitä he laulavat. Ja mulla niinku kylmät väreet lähti saman tien juoksentelemaan ympäriinsä. No siinähän on sulle uudet mimmit bändiin. Kyllä mä luulen, että me pärjätään näillä nykyisillä aika hyvin, että en ole ihan äkkiseltään vaihtamassa. Tässä mitään, ja ei kun. Joo, on se näkemiin.